Terve taas. Tässä onkin nyt, niin kuin näkyy, niin noin vähän kalliimmalla mennyt noin rubyt kaupaksi. Ja tuolla mä oon yrittänyt ostaa niitä sit vähän halvemmalla, mutta niistä on nyt osa tullut, mutta vähän liian halvalla ilmeisesti yritin ostaa, koska halusin olla varovainen, kun en tiennyt mihin suuntaan hinta on menossa. Mut nyt mä oon sit kans vähän alkanut uudestaan flippaa noilla pondeilla, kun ne on ehkä jopa siinä mielessä parempaa rahaa kuin on yksit, että niissä ei tarvi kuin vuorokausi odottaa, niin ne menee kaupaksi. Ja mulla tosiaan oli pari epäonnistunutta, tässä ei nyt näy tässä historiassa, mutta mulla oli yksi epäonnistunut flippaus ja tässä toinen epäonnistunut flippaus näiden bondien kanssa, että mä maksoin niistä ihan liikaa. Ihan liikaa maksoin niistä, niin mä en saanut sitten, kun sillä ekalla yrityksellä sain suunnilleen omat takaisin ja tokalla yrityksellä tein tappiota niin, mutta tossa sit mä ostin 2,8 miltsillä. Ja katsotaas paljon niistä nyt sitten tuli. Laitetaan samalla hinnalla. Ei laitetakaan. Laitetaan 2751 vaikka. Tai laitetaan 2726. Kokeillaan semmoista. Jos ne on kerran alaspäin menossa, niin kokeillaan tuommoista. Ja tosiaan nyt 300 oli se, eli 3,1 milliä meni, niin 140 tuli voittoa per kappale noista bondeista, ja se on ihan mukava. Se on ihan mukava lisä tähän, kun noi on melkein sillä, että tuossa flipissä menee 2 päivää, että kun laittaa ostoon, niin seuraavana päivänä ne on tullut. Sitten kun laittaa myyntiin, niin taas seuraavana päivänä ne on mennyt. Niin 2 päivää menee, kun flippaa bondeilla. Voi itse asiassa mennä hyvällä tuurilla, ne voi tulla samana päivänä. Niin sit pääsee vähän nopeammin ja helpommalla, mutta yleensä on mennyt melkein sillä, että joutuu aina päivän venaa, että ne tulee, ja sitten taas päivän venaa, että ne menee. Mutta siinä mielessä kuitenkin, kun on yksellä joutu venaa, katsotaan siellä huvikseen. Pysynyt samassa aika lailla, niin onnekseessa joutuu aina venaamaan, että tuurilla saa ehkä 100 halvemman ostettua, ja tuurilla jos odotti viikon, niin sai menee 100-200 kalliimmalla, niin onnekset on ehkä enemmän semmoinen merchauskama. Se on itse asiassa aika hyvä merchauskama, jos laittaa niitä, kun niitä voi laittaa yhteenkin slottiin. Oho. Niitä voi laittaa yhteen slottiin niin monta kuin haluaa, niin niitä voi hyvin laittaa just jollain, katsotaan verkkosivulta.
kun mä oon vähän kans seurannut tätä Onyxin käyttäytymistä, niin hyvin voi laittaa helposti jollain 2,8 millillä ostoa. Ja niistä voi odottaa saavansa ainakin sen 3 milliä. Ja tällä mä oon seurannut jo aika monta vuotta tätä. Tai nyt tiedä, ehkä vuoden verran mä oon seurannut tätä Onyxin kauraa, niin täältä se on näyttänyt melkein, että täällä on se ei hirveästi, se voi pysyä kuukaudenkin samassa linjassa, mutta aina kun se on laskenut, niin se on aina noussut takas suunnilleen johonkin 3 milliä tai lähelle 3 milliä. Ja aina jos se nousee lähelle 3 milliä, niin se tarkoittaa, että se hinta on käynyt ainakin 3 millissä se hinta on silloin käynyt, jos se nousee. Sanotaan tonne vaikka, tai tännekin jos se nousee, niin hinta on saattanut käydä lähelle 3 millissä. Niin jos mä suosittelisin jollekin mertsaamista, niin mä suosittelisin varmaan Onyxilla aloittaa sitä hommaa, että Onyxeen laittaa just jollain 2,8. Mä laitan aina 1K yli, että jos joku laittaa, no se on jotenkin jäänyt toi. Mä laitan aina 1K enemmän kuin mitä. Jos mä laitan niinku mä laitoin tossakin näitä, niin taas niinku 7,25K, mutta mä laitan aina 1K enemmän, niin se on 7,26K. Jotenkin jäänyt semmonen tapa, mutta Onyxeellä suosittelen, jos on aina ylimääräistä rahaa, niin hyvin voi laittaa 10 ostoa ja 2,8 millillä ja sitten pistää vaikka myyntiin 3 millillä, niin ennen pitkään ne tulee ja ennen pitkään ne menee. Tai sen verran mitä tulee, niin ne saa kyllä ainakin 100K, riippuu kuinka kauan jaksaa odottaa. Et jos se ei ole niin kiire, niin voi laittaa vähän kalliimmalla myyntiin. Ja jos on kiire, niin odottaa muutaman päivän, että hinta vähän nousee takas sinne, mistä se on tullutkin, ja sitten laittaa myyntiin vaikka 100K each halv, niin kuin kalliimmalla, niin siitäkin tulee vähän rahaa niin kuin tekemättä mitään. No mutta, tässä oli tää päivitys. Tällä kertaa yritetään pitää vähän lyhyempi video. Ei tehdä niin pitkää video tällä kertaa, kun tässä on nyt kauheasti asiaa, mä vaan noista bondeista halusin sen sanoa, että niitä mä oon nyt harjoitellut uudestaan flippaamaan, ja niillä mä aion tulevaisuudessakin flipata, kun rahaa nyt on sen verran, että pystyy flippaamaan sekä rubyja että bondeja. Sen verran jäi, niin ja sen tosiaan Mä sain ostettua noin 20 bondia sillä 3 millillä. Sain ostettua, niin tosiaan niitä ne nyt säilytän pankissa sinne vuodenvaihteeseen asti. Mutta muuten tää sit jatkuu näillä bondeilla ja rubyillä. Tää mun flippailu, niin katsotaan taas, mitä tulee seuraavina päivinä tapahtumaan. Ciao!